Martin Luther kirjoittaa. Psalmin laulaja tarkoittaa, ei kukaan ole rikkomuksista vapaa, vaan Jumalan edessä kaikki ovat väärintekijöitä ja erityisesti myös ne, jotka harjoittavat hurskautta teoissaan ja luulevat sitten pääsevänsä kaikesta vääryydestä. Sillä ei kukaan voi itse vapauttaa itseään siitä. Sen tähden autoita ovat, eivät ne, jotka ovat synnyttömiä tai jotka itse auttavat itseään, vaan yksinomaan ne, joille Jumala armosta suo rikkomukset anteeksi. Keitä ne sitten ovat? Tänään me olemme psalmin 32 äärellä. Se puhuu meille syntisille Jumalan armosta tänään, täällä ja nyt. Kun olemme koolla elävän Jumalan kasvojen edessä, hänet, jota nimitämme isäksi ja pojaksi ja pyhäksi hengeksi. Amen. Jotkut tutkijat ovat nimittäneet psalmia 32 viisaushymniksi, toiset taas ovat sitä mieltä, että kysymys on katumussaarnasta. Ja tällaisena kirkko on läpi vuosisatojen tulkinut sitä. Jos vertaamme psalmia 2 ja 32, niin huomaamme, että psalmien välillä on useita rinnakkaisuuksia. Molemmat runot alleviivavat kontrasteja vanhurskaiden ja syntisten välillä, lainrikkojien ja niiden välillä, jotka seuraavat oikea tietä. On mielenkiintoista havaita, että tämä psalmi on yksi niistä psalmeista, joita apostoli Paavali on lukenut hyvin tarkasti. Hän käyttää tätä psalmia osana argumenttiaan sen puolesta, että ihminen ei tule vanhurskaaksi ja kelvolliseksi Jumalan edessä ainoastaan tekojen kautta. Psalmi 32 viesti ei ole, että ainoastaan synnytön, joka pystyy tarkoin seuraamaan kaikkia sääntöjä, tulee vanhurskaaksi ja kelvolliseksi Jumalan edessä. Psalmin laulaja on tietoinen omista väärin tekemisistään. Hän on tietoinen, että hän nimenomaan tarvitsee Jumalan armoa, joka puhdistaa, pyhyttää ja luo uudestaan. On tärkeää myös, että kirkko pitää kiinni syntikäsitteestä. Synti ei ole vain minun henkilökohtaiset epäonnistumiseni ja moraaliset rikkomukseni, vaan se on todellisuus, joka läpäisee ja särkee kaikkia inhimillistä todellisuutta. Kirkon työ ja tehtävä on näyttää ja julistaa armahdusta tästä synnin todellisuudesta sanoin ja teoin. Nyt kuulemme Seijan laulavan tämän psalmin. Minä tunnustin sinulle syntini,
me jäämme tähän psalmin äärelle. Ensi kerralla meillä on psalmi 38. Siunatkoon teitä kaikki valtias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen.